Täällä taas Lealevalle ja Petskan Lehdet-kanavalta. Ja viime vuonna kävimme kesälomareissulla Norjassa. Ja silloin kuvasimme sieltä vlogivideon. Ja tänä vuonna käytiin uudelleen Norjassa. Eli tämä on tämmönen Norja-vlogi osa 2. Elikkä nyt ollaan yötä täällä Fjordbotnin leirintäalueella. Aika hienot maisemat täältä käsin. Tuolla olisi kyllä hienoa käydä. Tai tuolla. Tai tuolla. Tai tuolla. Petska lähti just tonne kalastamaan. Mennään katsomaan miten Petska on. Mä tykkään erityisesti näistä hienoista värikkäistä kivistä täällä. Eli nyt ollaan Ykään perällä ja asuntoauton on parkkeerattu. Ja me ollaan täällä siis tää toka ja viimeinen yö. Niin mä huomasin, että täällä maassa on jotakin meduusoita, jotka ei oo vedessä, mutta ne on niinku tässä veden lähettyvillä, missä varmaan on ollut vettä vähän aikaa sitten. Täällä on ihan useampikin meduusa. On pahaa, kun ei nyt meinaa huomata tästä maasta ja sitten ei tiedä, onko ne niinku nyt niitä vaarallisia vai ei vaarallisia meduusoita. Pitää vähän kattoo eteensä täällä, ettei tommoseen vahingossa astu. Ja en tiedä, uskallanko kyllä uida täällä, jos tommosia pikku yllätyksiä saattaa löytyä sieltä uidessa. Mutta ei tää oikein onnistu, kun tää aurinko ikävästi just tuolla toisessa päässä. Mut voimme niitä tälleenkin kuvata. Täällä kohtaa tuulee myös aika kovaa. Varmaan toivottavasti tää video ääneen mene ihan huonoksi tässä kohtaa videota.
Kiitos kun katsoit, paina tykkäystä, kommentoi mielipiteesi videosta, tilaa kanavaa, jos et sitä vielä tehnyt, ja se on moro.